45 sekuntia. Kolmekymmentä. Viisitoista. Seuraavana arvoisa yleisö vuoroon. Viikonvaihteen ensimmäinen suurkilpailu. Pohjolan 6-vuotispokaali 15 000 euron ensirahalla. Lähtöauto liikkeellä. 6-vuotiaiden kylmäveristen 2100 metrin ryhmäajo on kyseessä. Poissa numero 2 ja mukana ovat 1 Parvelan Retu, Hannu Torvinen, 3 Guliroi, Jukka Torvinen, 4 BV Ruune, Olli Koivunen, 5 Säihkeen Sähinä, Santtu Raitala, 6 Stallone, Iikka Nurmonen. 3 Suomen hevosta, 2 kylmäveristä. Suomi-Ruotsi maaottelun henkeä. 100 metriä starttiin. Lähtö on hyväksytty ja alun ottaa varman päälle 1 Parvelan Retu. On ravilla, nostaa toiselle. Keulaan kiiruhtaa 3 Guliroi. Tuntumaan tulee 2 kylmäverinen, 4 BB Ruune. 3. kurviin 5 Säihkeen Sähinä. 4. 1 Parvelan Retu ja 5. 6 Stallone. Asemina jo käynnissä. 3 Guliroi, 4 BB Ruune rinnakkain. Nyt peräkkäin 4 BB Ruune siirtyy kärkeen. Ja jonossa mennään. 3. Guliroi seuraa 2. 5. Säihkeen Sähinä 3. ja tämän kantaan on laskeutunut 1 Parvelan Retu. 5. takasuoraa polkee 6 Stallone ja johdossa 4 BV Ruune. Avauspuolikassa Pohjolan 6-vuotispokaalissa aikaan 24.0. Ja sitten tapahtuu. 1 Parvelan Retu kohoaa jälleen toiselle ja lähtee etenemään kohinalla kohti johtavaa numeroa 4 BV Ruune. 3 Guliroi tarkkailee tilannetta johtavan takana. Parvelan Retu paahtaa johtavan kimppuun, siirtyy kärkeen. Takakurvissa Parvelan Retu ottaa viisikon komentoonsa. 4 BV Ruune seuraa. Letkassa nyt 3. 3 Guliroi, 4. 5 Säihkeen Sähinä, 5. 6 Stallone ja näin tullaan kunkkariperjantaa. Tain yleisön eteen etusuoralle ja Parvelan Retu 36 kisaa, 34 ykkössijaa jatkaa kärjessä, 24.5 kierroksen tempo. Parvelan Retu, Hannu Torvinen johtopaikalla Kiri Lenkille, 5 Säihkeen Sähinä, Santtu Raitala nousee toiselle ja Iikka Nurmanen luovii numerolla 6 Stallone toiseen ulos. Olli Koivusen ajama 4 BV Ruune saa johtavaa, kannassaan 3 Guliroi, Jukka Torvinen ja aurinkokin tulee pilvien lomasta tervehtimään Pohjolan 6-vuotispokaalin osallistuja viisikkoa, joka suuntaa tallikurvista kulkuaan viimeiselle takasuoralle. Maalissa voittaja odottaa 15 000 euron ensipalkkio. Ja 1 Parvelan Retu jyskyttää keulapaikalla jykevällä tyylillään. 4 BV Ruune seuraa 2. 25.5 kolmas väliaika. Ja BV Ruune alkaa kadottaa nyt tuntumaa numero 1 Parvelan Retu, joka pistää silmään suurempaa pykälää. 3. sisällä vailla vapaata 3 Guliroi, tämän kupeella 5 Säihkeen Sähinä. Ja sitten 6 Stallone sijalla 5. Petri Laineen kirkas jalokivi, 1 Parvelan Retu kohti maalisuoraa ja johtomarginaali on jo liki 20 metriä numero 4 BV Ruune nähden. Sen takana viru edelleen valakiritilaa 3 Guliroi, 3. lähtee 6 Stallone ja kuin 2 lähtöä ajetaan. 1 Parvelan Retu omilla teillään taas kerran uskomaton Parvelan Retu, 6 Stallone, tuttu kilpakumppani, hyvä kakkonen, Parvelan Retu paras! Viimeiset 500 metriä 21,5.